tästä lähtee V-Loki. Tervetuloa Gran Canarialle. Täältä ehtii taksia meille. Vapaata taksia. Me ollaan tämmöisessä varmaan eestä varmaan voisi löytää jotain. Tehän tää menee tässä. Okei, eli lähdetään tästä Puerto Ricon suuntaan. Ja do you know where is Solana Hotel? Solana. ¿Cómo se llama el hotel? Yeah, Solana Hotel, Puerto Rico. Solana Hotel. Yeah, Solana. I have papers here if you want to address. Va, espérate, lo vemos allí afuera. Solana. ¿Cómo se llama el hotel? Yeah, Solana Hotel, Puerto Rico. Say hello. Hello from Finland. Löyty pienen vaivan jälkeen tää meidän hotelli täältä. Arrivals, name room, 124, lower block. The key is in the door, thanks. 124. Okei. Okay. Ei se pitää koskaan käynyt tälleen aikaisemmin, että täällä ei ole ketään niin vastassa ja mennä settiin täältä 124. Yks 12. Vito outo. Eli tää on Solana hotelli, mihinkä mä nyt tulin tänne. Ja tää on tämmönen apartment tosiaan. Ja tulin taksilla äsken tähän ja täällä on toi respa on kiinni ja tuossa oli mun nimi tuossa respa ikkunalla ja siinä oli, että niinku avain on vissiin siinä ovessa. Vittu, mennään se kattoo. 124 pitäis olla toi. Kato, siinä oli avain, joo. Ei oo sitä ikinä käynyt tälleen näin. Ei vaan sitä ikinä käynyt tälleen. Tonne ei ku... Tommonen vessa. Tässä avain, ettei mä edemettiin sinne, mutta tänne tulee joku. Okei, eli päästiin nyt sitten tähän hotskuhuoneeseen ja katsotaan vähän minkälainen paikka tää on. Jumala, siellä on amme. Valoa tänne jostain. Tämmönen mokkori. Pitääks tosta tulee vissiin valo. Kato, siinä on perkele tämmönen gate, missä pääsee. Joo. Päästiin perille hei. Sitten tää niinku tosta.
Ai saatan. Hello. Hello. Hey. Hello. Puerto Rico, my friend. Thank you. Thank you. Where are you from? Finland. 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 Nice people. Say. You're welcome to Puerto Rico. Big party. Täällä on varmaan meikäläisen hotellihuoneessa. Vittu, onneksi mä otin passit mukaan sieltä. Passit mukaan tosiaan. Vittu, mä jätin sen oven auki. Se ovi ei mene kiinni, se lukko on ihan paskana. Nää tyypit asustaa täällä.